Apulaiskaupunginjohtaja Heikki Koski on 34-vuotias yhteiskuntatieteiden tohtori. Hän on syntynyt Halikossa, josta myös alkoi hänen kunnallinen virkauransa. Seuraavat työpaikat olivat Mikkelissä ja Hyvinkäällä. Poriin Koski tuli 1965 apulaiskaupunginsihteeriksi. 3 vuotta myöhemmin hänet valittiin apulaiskaupunginjohtajaksi ja 1970 kaupunginjohtajaksi. Työnsä ohella Heikki Koski on julkaissut koko joukon kunnallishallintoon liittyvää tietoa sekä osallistunut lukuisiin maakunnallisiin ja valtakunnallisiin luottamustehtäviin. Tänä iltana katsomme, millaisena ja minkälaisin miettein Heikki Koski jättää taakseen 10-vuotisen työnsä Porin kaupungin suunnittelussa ja kehittämisessä, kun hän nyt on siirtymässä Helsinkiin alkoholiliikkeen johtajaksi. Kokemäenjoki on Satakuntaa hallitseva voima. Sitä on tietyllä tavalla myöskin Porin kaupunki. Kyllä, Porin kaupunki on Satakunnan luonnollinen keskus, jolla tulee olla vastuu omasta vaikutusalueestaan. Minun käsitykseni mukaan Porin ja koko Satakunnan edut ovat varsin yhteneväiset. Satakunnan kehitys on Porin kaupungin etu ja maakunnan etu on taas se, että sillä on mahdollisimman voimakas ja monipuolisesti palveluksia tarjoava keskus. Onko maakunta yhtenäinen? Tällä hetkellä Satakunta on minusta kenties yhtenäisin maakunta koko maassa. Satakuntahan on sinänsä jo talousalueena varsin luonnollinen, aika sopivan kokoinen meidän oloissamme. Sehän on hieman yli 250 000 asukasta ja Satakuntaa yhdistävät monet varsin laajat yhteiset tavoitteet. Sen lisäksi voidaan sanoa, että Satakunnan sisällä eri osa-alueiden keskeinen työnjako on varsin luonnollinen. Te olette tämän vuosikymmenen porilainen kaupunginjohtaja ja vuosikymmen on ollut suurten kunnallispoliittisten muutosten aikaa. Olitte kuitenkin 1960-luvulla Porin kaupungin apulaiskaupunginsihteerinä ja myöskin apulaiskaupunginjohtajana. Mitä uudistuksia jäi tälle vuosikymmenelle? Kyllä 60-luvulla oikeastaan varsinaisesti alkoi se suurten muutosten aika kunnallishallinnossa. Sanoisin, että 60-luvulla erityisesti suunnittelun korostuminen on merkille pantava kehityspiirre. Samoin 60-luvulle liittyvät eräiden kokonaan uusien tai uudella tavalla korostettujen tehtävien esille tulo, muun muassa ympäristön suojelu ja vapaa-aikakysymykset olivat tällaisia uudella tavalla painotettuja kunnallishallinnon tehtäviä. Ja erityisesti sitten valtakunnallisessa mitassa kai 60-luvulla keskusteltiin sairaalakustannuksiin liittyvistä ongelmista. Alkoi varsinainen sairaalarakentaminen maassa. Mitkä ongelmat sitten tulivat vuosikymmenen alussa? No ennen kaikkea vuosikymmenen alkuvuosia kai on pidettävä suurten sosiaalisten uudistusten vuotena kunnallishallinnon kannalta katsottuna. Kansanterveystyö, lasten päivähoito ovat esimerkkejä suurista sosiaalisista uudistuksista, jotka ovat olleet hyvin välttämättömiä, mutta jotka ovat aiheuttaneet myös kunnallistaloudelle aikamoisia ongelmia. Nämä nyt lienevät suurimmat 70-luvun alkuvuoden uudistuksista. Sen ohella sitten voisin erityisesti korostaa, että tuo 60-luvun mukanaan tuoma suunnittelun voimakas esille tulo on jatkunut edelleenkin ja kunnallistalous, joka kamppailee hyvin monenlaisten vaikeuksien parissa, on yrittänyt suunnittelun avulla saada keinoja selviytyä vaikeuksista. Pori on sopeutunut puoli vuotta peruskouluun. Minkälaisen painon te annatte koko maata ajatellen peruskouluun siirtymiselle? No jos sanotaan, että kansanterveystyö ja lasten päivähoito olivat vuosikymmenen alun suuret sosiaaliset uudistukset, niin painopiste on nyt vuosikymmenen puoliväliin mennessä selvästi siirtynyt tai siirtymässä sivistyksellisten uudistusten, ennen kaikkea juuri koulu-uudistuksen puolelle.
Porissahan suoritettiin varsin laajamittaista peruskoulukokeilua jo syyslukukauden 1969 alusta lukien, joten tilanne ei sinänsä ollut meille kovin uusi. Päinvastoin kokeilutoiminnan avulla tähän uuteen tilanteeseen oli jo kyllä varsin laajasti varauduttu ja valmistauduttu, ja näin ollen tuo pysyvään peruskoulujärjestelmään siirtyminen syksyllä 1974 Porissa tapahtui kyllä ilman mitään ongelmia ja kitkatekijöitä. Kuinka suureksi 80 000 asukkaan satama- ja teollisuuskaupunki Pori voi kasvaa, jotta se vielä olisi toimiva kaupunki? Porin yleiskaavan kokonaistarkistuksessa lähdetään siitä, että kaupungin asukasluku olisi tämän vuosituhannen lopussa noin 105 000 asukasta ja vuoden 1980 lopussa noin 89 000 asukasta. Kuitenkin voi olla, että meidän kaupungeissamme yleensä kehitys hidastuu, joudutaan jonkinlaiseen kaupungistumiskehityksen lievään jarruuntumiseen, mikä sinänsä, varsinkin kun tarkastellaan tämän kehityksen määrällistä puolta, voi olla hyvinkin positiivista. Sen sijaan pitäisin aika suurena ongelmana sitä, että taloudellisten voimavarojen niukkuus vaikuttaa kaupungistumiskehityksen laadulliseen puoleen, eli juuri tähän kaupunkien toimivuuteen. Mitä painottaisitte tässä toimivuudessa nimenomaan? No ennen kaikkea painottaisin sitä, että pitäisi voida uusia asuntoalueita suunniteltaessa ja rakennettaessa riittävän varhaisessa vaiheessa myöskin toteuttaa riittävässä määrin palveluksia näille alueille. Minusta palveluviivästymät ja eräät ympäristönsuojeluongelmat ovat kenties tällä hetkellä kaikkein vaikeimpia kaupungistumisongelmia maassa. Minne päin Pori nyt sitten kasvaa? Pori kasvaa ennen kaikkea merelle. Porin historiallinen tehtävähän on ollut aina ajaa takaa merta, ja tällä hetkellä Porin kaupunkia rakennetaan meidän oloissamme aika poikkeuksellisesti kahden toisistaan täysin erillisen keskuksen varaan. Niin sanottu Meripori kasvaa tuolla merenrannalla varsin voimakkaasti. Se on ehkä tällä hetkellä pienoiskoossa eräs maan nopeimmin kasvavia alueita. Meriporissa on satama, mutta mitä se saa rinnalle? Meriporin kasvu oikeastaan tällä hetkellä johtuu 4 tekijäryhmästä. Ensinnäkin tietenkin satamien kehityksestä ja uudistumisesta. Porin kehityshän on kautta vuosikymmenten ja oikeastaan vuosisatojen rakentunut nimenomaan sataman kehityksen varaan. Sitten toinen tekijäryhmä on satamaan liittyvä teollisuus, uusimpana esimerkkinä nämä öljynporauslautat. Kolmas tekijäryhmä on voimalarakentaminen, oikeastaan koko tuo Tahkoluoto-kokonaisuus, jonne voimalan lisäksi rakennetaan hiilisatamaa, kalliovarastoa, jossa on jo öljysatama. Ja sen lisäksi sitten Yyterin vapaa-ajan keskuksen kehittäminen muodostaa 4. tällaisen tekijäryhmän. Näitä sitten täydentävät monet muut alueen kehitykselle hyvin tärkeät asiat, muun muassa kalastuksen ja kalateollisuuden merkitys Reposaaren osalta tulee varmasti olemaan jatkossakin hyvin huomattava. Näin me olemme suoranaisessa riippuvuussuhteessa kaupungin osalta elinkeinoelämään. Tässä haluaisin erityisesti korostaa juuri suunnitteluyhteistyön tärkeyttä kaupungin ja elinkeinoelämän välillä. Pitäisi voida, niin kuin Porissa nyt on kyllä erittäin hyvin viime aikoina tapahtunutkin, luottaa toinen toisiinsa, voida kertoa toisilleen suunnitelmistaan, koska tämä kaupunkisuunnittelu ja kaupungin kehittyminen on monessa mielessä yhteispeliä. Kaupungin virkakunnan ammattitaidosta on ilmeisesti riippuvainen paljolti kaupungin toimivuus vastaisuudessa. Kyllä, näin voidaan ilman muuta sanoa. Yleensä meillä lähdetään siitä, että luottamushenkilöiden sekä viranhaltijoiden ja työntekijöiden välinen yhteistyö on varsin hyvää. Ei luoda tällaista kahta erilaista
ryhmittymä, luottamushenkilöt ja viranhaltijat, vaan päinvastoin yritetään tuommoiseen saumattomaan toimintakokonaisuuteen. Ja sanoisin, että Porin osalta nimenomaan työpanos on ollut käsitykseni mukaan 70-luvun alkuvuosina varsin hyvä siitä syystä, että tämä yhteistyö on ollut saumatonta ja siitä syystä, että Porin viranhaltija- ja työntekijäkunta ovat varsin ammattitaitoista. Esimerkiksi kaupungin kanslia toimii tällä hetkellä ilmeisesti suhteellisesti ottaen pienemmällä väkimäärällä kuin mikään muu kanslioista maassamme. Kuntalaiset osallistuvat koko joukolla poliittiseen päätöksentekoon joka 4. vuosi käymällä vaaliuurnilla, mutta onko se riittävää? Se ei missään tapauksessa ole riittävää. Päinvastoin pitäisi löytää sellaisia osallistumismuotoja, joiden avulla sekä asukkaiden osallistumismahdollisuuksia että heidän halukkuuttaan osallistua voitaisiin lisätä. Tällaisia on aika paljon kokeiltu myöskin meillä Porissa, varsinkin kaupunkisuunnittelun kehittämisen yhteydessä. Tällaisia kokeiluja ovat olleet informaatio- ja keskustelutilaisuudet, joita kaupungin osittain on järjestetty. Sen lisäksi erilaiset aloitteisuuden edistämiskeinot ja myöskin mielipidetiedustelut. Yleensä osallistumisen perusedellytys on tiedon antaminen asukkaille ja tätä kautta heidän kiinnostuksensa lisääminen. Näin ollen näihin toimenpiteisiin on yritetty kiinnittää erityistä huomiota tässä kokeilutoiminnassa. Uusi kunnallislaki tulee tuomaan joukon lisämahdollisuuksia, muun muassa kaupunginosahallinnon kehittämismahdollisuuden ja erilaiset aloitteisuuden edistämistoimenpiteet, mutta riippumatta siitä, millainen lainsäädäntö on, yksittäisillä kunnilla on varsin hyvät mahdollisuudet joka tapauksessa kokeilla ja kehittää osallistumismahdollisuuksia omassa toiminnassaan. Porin kaupunginvaltuusto on 100-vuotias. Mitenkä valtuustossa yhteistyö eri poliittisten puolueiden kanssa on sujunut? Valtuuston yhteistyö on mielestäni ollut varsin hyvä. On esiintynyt varsin suurta yksimielisyyttä kaupungin toiminnan pääasiallisten tavoitteiden osalta ja valtuustoryhmien kesken on ollut jatkuvasti neuvotteluhalukkuutta ja valmiutta yhteisten ratkaisujen etsimiseen. Täyteen yksimielisyyteen ei luonnollisestikaan kaikissa ratkaisuissa voida päästä, mutta se ei suinkaan sitä tosiasiaa himmennä, että valtuusto on yhdensuuntaisiin ratkaisuihin pyrkiessään ollut varsin työkykyinen ja käsitykseni mukaan poikkeaa jatkuvasti edukseen varsin suuressa määrin suomalaisista kunnallisvaltuustoista. Varsin suuri osa mun vapaa-ajastani kuluu nimenomaan lukemiseen, ennen kaikkea kunnallispolitiikan ja yleisenkin yhteiskuntatieteellisen ja taloustieteellisen kirjallisuuden lukemiseen, tavallaan pyrkimykseen pysyä ajan tasalla tässä kunnallishallinnossa ja yleisessä yhteiskuntapolitiikassa. Eräällä tavalla tuollainen vapaa-ajan tutkijan rooli kyllä viehättäisi, mutta varsinkaan nykyisessä työssä siihen ei ole ollut mahdollisuuksia, ainakaan mitä omaan kirjoittamiseen tulee. Ehkäpä kuitenkin tuo puoli asiasta voi tulevaisuudessa korjautua, mikä olisi sen mukavampaa kuin tuon kunnallispolitiikankin suhteen toisinaan toimia käytännön kunnallishallinnossa ja toisaalta sitten katsoa asiaa enemmän teoreettiselta kannalta opetus- ja tutkimustehtävissä.